No niin, moi, se olisi VT-Vlogs täällä ja tänään me soitetaan pilapuheluita jollakin mun numeroille. Otetaan vaikka kakka. Ok. Nyt lähti. En tiedä vastaako. Päivää. Ei vastata. Otetaan seuraava. Tälle. Soittais kypeissä sille. Onko se paikalla? Ei. Nyt kukaan vastaa. Nyt soitetaan taas. Päivää, täällä pizzaposti. Haluaisitteko teidän pizzanne kotiin kuljetuksella? Joo, tää on pilapuhelu. Ei vittu. Joo, tää on pilapuhelu. Oliko tuota Elokka? Ei. Kelle sä sitten soitettais? Mien soita. Nyt et. Pitikö mulla vaan... No ei kyllä. Puhuisitte olla vähän. Älä tuolla. Rasmus täällä. Päivää. Haluaisitteko pizzanne kotiin kuljetuksella? Kuka siellä? Pizzaposti. Joopa joo. Joopa joo. Oli pakko. Ei haittaa. Sitten on... Oho, väärä numero. Me siellä sitten... Joo, Tuoma kyllä. Ai Tuomas. No niin, mitä sanottais? Ei se tää. Sanotaan, että... Heitän epäiltynä henkirikoksista. Joo, no niin. Sitten täällä on poliisi. No, rikospoliista. Kaara Punkkanen täällä. Aaro. Tuomas. Päivää täällä rikospoliisissa Kaarel Punkkanen. Teitä epäiltynä kissan taposta. Pilapuhelu moro. Kaikki tietää. Saakeli. Soittasiko? Ei. Ai kelle? No niin nyt. Haluatko sanoa?
Ei vastaa. Opetettava. Ei vielä. Mä sanon vaikka seuraavan. Mitäs? No, Mietti mitä sanois. Mä en tiedä, kelle soittais. Meidän äitille. Oh, sinä et sillä ihan. Tälle. No niin. Kuka hyvä? Täällä on Aaro Punkkanen rikospoliisista päivää. Teitä epäillään henkirikoksista. Joo, ihan vittu hyvä juttu. Joo, terve. Joo, ihan vittu hyvä juttu. Kuka se sanoo, että mitä? No niin, eiköhän tää video ollut tässä. Muistakaa tilaa tykätä. Sais moikka moi. Moi. Ja siellä on Veikka. Burr. Ja burr.